Kauden hierontamme on raikaan aamukasteisen metsän tuoksuinen vartalohoito, joka yhdistää selänkuorinnan ja nestekiertoa aktivoivan rentouttavan hieronnan. Aromaattiset öljyt yhdessä lempeän hieronnan ja rauhoittavan äänimaailman kanssa luovat aistillisen hoitokokemuksen. Aamukastehoito alkaa asettumalla vatsamakuulle metsän tuoksuiseen lämpimään hoitopetiin. Hoidon alkuun tehdään selän öljyraekuorinta, joka saa verenkierron ja nestekierron vilkastumaan. Mesimarjaisen herkullinen kuorinta sulaa iholle ja se poistetaan lämpimillä kintailla. Tämän jälkeen selälle suihkutetaan kosteuttavaa ja raikastavaa vartalosuihketta sekä levitetään ihanan pehmittävä vartalonaamioöljyseos. Hoidossa sinulle tehdään rentouttava koko vartalohieronta, joka lievittää stressiä, rentouttaa lihaksia ja parantaa kehon lymfanestekiertoa. Hoidossa käytetään kotimaisen Unna Nordic-sarjan luonnonkosmetiikkatuotteita, jotka sisältävät muun muassa kotimaista koivunmahlaa, kosteuttavaa mesimarjaa, puhdistavaa katajaa ja kasviöljyjä. Lisäksi käytämme hoidossa itse tekemiämme eteeristen öljyjen sekoitusta ja tuoksusuihketta. Hoidon kesto on 70 minuuttia ja siihen voit tulla touko-elokuun ajan.